Mikki on, pitäisi olla kohillaan. Eipähän siinä lähettä repimmä. Etiäpäin, etiä kohti. Jee. Jee! Tota, piuhalle paikka. Vaikka tuonne, sinne. Eiku perhana sit se on liian tiukas. Mitäkö säätä tuo piuhalle? Säädä piuhalla, säädä. No niin, nyt. Sitten mikrofoni on vähän ikävä. Hyvä se on. Ai, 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 ai. Ai niin, oli ne muutama trofeepaikat, mitkä nyt ikään saa kahtoo. Sehän minun pitää ihan aikana käydä katsoa, että miten paljon niitä ylipäätään oli. Mitä kaikkia trofeita niitä oli? 7-tason juttuja. 7-tason juttuja. Juttuja, juttuja. Täältä puuttuu, täällä on Alli. Täällä on Lörenssi. Täällä on Scrunchy. Nefariani, Quarkki. Eli se puuttuu Plumberi ja toi Courtney Gears. Joo. Plumberi on niinkin kaukana kuin Daxissä. Heading left to land the bad walking entire. Ei yhtään muista, mut Daxillä. Mä näettiin se tuota Daxilta sit se. Sehän sekä. Se on kaikkein lähimpänä tässä. Tosissaan ramppikuume. Ramppikuume tai mikään. On paha. Niin meidän Nobile Daxillä. No ei sitä. Ei vie. Kohta. Ja. Vähän myöhästy tämä homma nyt, mutta ei se mitään, ei se mitään. Just pahimmat riimerithän ne on yötä myöten veivaa, mutta sit se pitäis olla jatkuvasti se aikataulu, sitä ei loputtomiin uusi. Noin. Aivan, nyt on kaikki panot. Pitäis olla yönnä paljosta kiinni. Täältä on ne kaikki viholliset. Noin. Se on kasino. Jos se on murahtelinen, niin. Mutta missä? Mikäs täällä on nyt oikein? Pikku välkkä siihen. Quacki oli Honey Runo. Infektopommi, sehän se oli. Niin, on tällä Liquid Gun. Inivektori. Ui.
Kaikki niin vaikeeta olla rauhallisesti, kun on edelleen niin levoton. No. Edelleen semmonen levoton fiilis. Eipähän siinä. Eipähän siinä. Tällä kertaa täällä. Abandoned vehicle. No. Toimii. Niin, no 10 minuuttia on nyt mennyt online. Jännät siinä kestää, niin kyllä se puoli tuntia välillä. Ei, kun siis sille, että on niin kuin, sille näkyvyys, että on kohdilla. Jostain syystä. En tiedä, onko Twitchistä vai mistä kiinni. No ei ihan siihen. Oi! Oi. Rapapa. Tää on välillä tämmönen ihme paska. Suoraan sanottuna ihan vehkeistä. Häh? Ei minun roki yhtään tämä käsi. Sitten voidaan puhua ruokkivasta käystä, kun saadaan mainostiilit kohdilleen. Sitten voidaan, niin kuin, voidaan miettiä tätä niin kuin, positiivista hommaa. Tämä on vähän tämmönen kaksin kauppa. Tarvitsee olla niinku tulla vastaan. Vähän tännekin päin. Ohoho. Sinnehän tuo ilmesty. Ennä pitkä. Tee onko tämmönen Suomen yhteyttä tai sillä yllättävän pitkä yi meni, että tuli tuo ilmi. Mut se on tosissaan, kun välillä ei ollenkaan tuu kellekään sitä ilmoitusta. En tiedä mikä siinä on. Tili pitäisi olla kaikki kohilla ja sun muuta. Jättä, purasin pikkurin, mikä oli suussa. Tää on semmonen pikkunen palanen.
pikkunen palanen pippuria, mikä oli syystä. Rupes mulla naamaa repimään sitten. Pääsikö tollu? Mitä? Infektorilla ei lähe. Ei lähe. Maailman tulisinta chili, maailman kovinta savea. Ois se kyllä vedet chili, missä vetäisit tuossa Super Marioon. Se on kyllä muutenkin vaikee, että sit vedet chili, missä vetäisit tuossa ykkösen usata Nessi-versioon. No niin, ja molemmat. Hyvä. Nyt on kyllä niin korvilla. Uihuihui. Korvilla tämä tällinki, että kamera pyörii. Ei se mitään. Noin. Infektori. Oi. Pudota, pirulainen. Oho, siinä on kyllä. Nyt on kyllä tuo infektori, ei kyllä hirveästi leveliä saa. Ei paljon kysyä. Miksi te olette kaikki infektoidut? Oi, hyvä. Hyvä. Sinne jää sitten vielä nuo. Ei taida noita saa. Ei mitään. On. Mistä sitä tässä nyt rupaattelis menemään? Tai sitten, ei välttämättä ei tarvii rupatella missään. Se on mulla kans semmonen huono tiedä, että mie vaan ennen kuin tekoon pitää turpaa nekin välillä. Välillä se olisi ihan tarpeen, niinku olla vaan hiljaa ja niinku... Antaa vaan pelin viedä. Kielen kärkkään tuo pippurin palan. Mitäs tähän käyttäis? Eikös mulla ollut se yksi kusiase? Kusiase nimeltä Nitro... Nitrogen, joo. Utonen. Ja toi. Ryno nyt ei vielä, kun Ryno voi käyttää sitten niihin oikeesti vaikeisiin vihollisiin. Mikä on panzaroitu? Panzaroitu! Se tuo. Iloisesti välkkyy, pahoittelen kaikkia keillä on. Tuota, sensitivityä. Fotosensitivityä, sehän se on. Heikko, siis tota, ei valo heikko, tai vaan mitään, se on valo herkkyyttä. Ei voi sanoa heikko. Siitä jää hienosti hippu. Tun. Go.
nyt oota siitä. Aa. Siitä. Viimeistely, yes. Sun saas leveellii siitä. Yes! Aivan, hyvä. Omega Agents of Dread. Bueno! Ah, niin kuin nääkin piti tehdä. No. Käydään tekemässä. Lentelyä, tappamista ja sit sinne Daxille. Jos se nyt vielä tulee. Tässä tuli toi joskus tosiaan sluipailtu tälleen pentuna, että nää kaverit, mitkä tuossa edessä lentäli tänne taakse vetäyty, niin no ohjukset, oi saatana pomahteli noihin. Tiedäkö tuu tulee joku hämy? Ja ei. Etin kameraa, että missä se on tuolla se. Tällä kertaa tässä. Ai kun risti tulee se ärkele. Sehän ärkele kanta. Tässä ei ole vielä niitä ohjuspäliä. Yksi tuommoinen pikkuinen sitä ja. Sillä menee vähän pienensin mediaa ja mikrofonia, että ei tota. Kuuntelin vähän, että pikkusen piippailee ujosti tuo mikki, kun vähän huudahtaa. Nyt on sille, että jos huudahtaa, niin ei. Ihan menee loputtomiin. Ja taas näitä tuhannen hover. We'll take care of the saucer, Sarge. Keep blasting those dropships. So sorry, Charlie. Live model. Tämmöistä pitäisi aina olla. Pitäisi aina olla niinku oikea tai vasen käsi aina tarvittaessa. Mm.
Mutta... Tässä kun pienellä... Täällä repii... Pam. Ai. Missä on viimeinen kuulua? Ai! Todellakaan haluan paikallaan pysäyttää se muuten nää räpsi ihan kiinoisesti. Missä soittelee? Helveti. Ai niin, ei ois tarvinnut edes panoksia. Tähän ois voinut kyllä mielellä omia aseita käyttää. Ois saanut vähän rynouppia. Eipäs, oho, mitä se? Varpaisi siellä. Oi, elää. Helveti. Hengen päälle. Mihissä lähtee? Sitten siinä on se ohjus. Oho. Kaikki nää muutit pitää tuhota. Mihissä lähtee? Hyvä lähti se aluukko siitä, että... Tarvii mennä ohjuksia ottaa syliin. Vilkaisen tapahtuuko siellä jotain? Jotain kymysyksiä. Kymysyksiä jotain. Nyt menee tää niinku ääni just tuolle. Aa, se ei mennä kuin yhdessä vaan. Pistäkää vaan kysymyksiä tai jos on meininkiä, niin kysymyksiä tai toiveita tai jotain. Sitten torstaille jytinötä. Kyllä torstaille on jotain ohjelmaa. Nostalgista meininkiä. Mitä se sitten on, niin se selviää torstaina. Ai. Tämä on kakkukävelyä, sanoi äijä. Klingolin! Ai, nyt koske, mutta... Jäy! Nyt muuten se runo. Nyt kun jo on kummas, ei lähde nuo alukset. Nyt se runo. Ai. Täällähän lyödään miestä. Itse oli jossain spede-elokuvassa. Soittakaa poliisit, täällä löydään mies. Ei, tämä on hieno ravintola. Naps, itse veti turpaista. Tänne jää vielä yksi punainen nappi. Yksi punainen, ja sinne jäi kanssa punainen. Tähän jäi punaista nyt. Punaista vitsiä mahtuu. Jäi puni. Ui. Elää. Ai, oli siellä vielä pari alusta.
Paari alusta. Paari alusta. Sitten sinne jäi vielä yksi vihollinen, punainen nappi jäi. En tiedä, olisiko tuota tarvinnut tehdä, mutta no, tulipa hanti. Tulipa hanti. Ai ai. Aivastus. Daxille. Pitäis päästä. Pitäis päästä laittaa se hakemaan ne patsat. Trofeet. Kohan tuo nyt ottas. Tai jos me otan tuolta. Jotakin meni pieleen. Yritän myöhemmin uudelleen. It was the biggest tyrannoid you've ever seen. Big as a star cruiser and packing twice as much firepower. There was no escape. He was coming right at me. Closer, closer. Oh, what am I gonna do, right? What am I gonna do, right? Whoa. Mikrofonin piu. Ai niin, ne kätketit. No ne kätketit, perkele. Faster. Joo, tosissa ajattelin sitä Way of the Samurai-peliä, sitä mikä oli sitä, mitä huijotti miekoilla ja piti kunnostaa sitä. Ja sitä ajattelin kansa, jos pellailisi. Ei nyt tulevassa striimissä, ehkä vielä, mutta kuitenkin jossain välin. Wow. Kulttiklassikko. Mutta että se on tarkoitus olla seuraava Pleikka 2 peli. Se on sitten seuraava. Seuraava myllä. Oi. Voit siihen puhukin, että sä lähihettä syvällä. Ei se haittaa. Ei se nyt niin häiritä. Mut kyllä joo, sitä tuli silloin lähennyttä. Milloin se on vajetti? Se oli 2003 muistaakseni, niin silloin oli se peli tuli. Sitten me palaan sitä niinku 2015, ehkä 2015. 2005-2006 sinne asti palasin ihan niinku aktiivisesti. Aktiivisesti tuli kaikki ne miekat haettu, kaikki iskut niihin, tai ainakin lähestulkoon kaikki. Oli se, että 98% varmaan läpi se peli. Siis niinku kaikki ne, mitä sen pystyi saamaan. Muutama miekka oli sit semmonen, mikä ei tullu upattua, kun tai oli semmosia, mitkä jäi vähän kesken, kun saatto kuolla niitten alkuperäisten kantaa. Saatto olla ihan tikissä, mut sit piti toinen käydä hakemassa, kun kuoli vahingossa. Mä muistan joskus, mä olin nukahtanut kesken peliin, niin
Se oli aika vaarallista. Kesken samurai-peli oli vaan nukahtanut ja sit me oli vaan niinku... Se oli vaan se menu siinä oli pyörinyt. Enkä yhtään muista sitä, että olin laittanut vaan peliin kiinni ja katsoin sitten, että vittu mullahan puuttuu muutamat miekat täältä ihan kokonaan. Ja... Sitten että hetkinen, niin onkaan me kuollut siinä sitten. No niin, Daxi, hyvä. Nyt ruvetta ehtimään plumerskräkkiä. Njoum. Pam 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 pam. Plumersi on missä on target boosted by heading left from the landing pad and walking around the entire. Ei vittu, se oli siellä. Siis niin, se on tässä tuolla pikku parvekkeella, kun kiertää tuon ympäri, niin se on siellä. Joo. Ei saamari, miten miestään? Niinkin pientä asiaa muuta. Vähän runoon lisää leveliä. Niin, niin, tämä kiertää ympäri ja sitten se on siellä. Siellä, ei tuossa katolla, vaan tuolla toisella. Sinne. Höyrty. Höyrtyi pois. Eli tässä. Tämä huone, niin tässä on joku palkko, niin... Mitä tässä on vielä? Ei vittu tässä! Jäikö tänne? Jäikö tänne kenties Plumber's Crack? I said look them, Plumber's Crack. Oh. Oh. Helikopteribossi! Helikopteri luokses, wow. Pompi. Tämähän nyt lähtee ihan menemään minne sattuu. Ei saatana. Ei, miksi? Hyvä. Ei mitään, mitään ei tapahtunut, mitään ei menetetty. Ei tullut vielä huikalaa iholle. Ei saatana. Kultainen huikala. Ei! Vittu! Sit perkele, kun me yritin tuosta hypätä, niin ei, kun tahmautui jotenkin. Ohjaan ei ole tahmea. Niin, siis ota kiinni siitä nyt. Mä arvon, että voimaa tarvitsee käyttää pleikkarin kanssa. Näin. Mikä vaikeus tässä? Tai sitten se pieni väsymys vaikuttaa siihen, että vähän herrappaan. Miten helvetissä se ei ottanut? Niin tahmasti.
Ei, taas mie painoin näitä vitun nappeja, niin se ei vittu ota sitä pörköilöä. Ai, hyvä. No joo. Ai, vittu hyvä. Vitu hyvä, me en tajua mikä vittu tässä. Näin, nyt se toimi. Lupa, hyvä. Oi. Ja heittämällä lentää näitte yli tästä. Tuosta noin. Ei vittu saatana. Kun ei tarvii kuin painaa ympyrön. Hoho, vittu halusit sä tätä? En. Näin, nyt me tonne. Hyvä. Vaikea osuus tässä helikopteripossissa on päästä yli. On boss. Ilmatta henkilö. Noi ja sitten. Suksi vitun. Ja vittu, nyt se hävisi. Sulla on tehoa vaan paremmin kuin tähtää itse. Jotenkin tuo automaatti ei oikein pysy perässä, kun se heilutus. Taas mennä rotkolla, että... Check it out. Check it out. Piu. No. Jotain mulla vielä puuttu, niin se oli se... Ja kun ne oli se infektorykki, mikä vielä puuttu. On. Ja tuo tykki. Yes, 8, hyvä. Sika. Kuoli. Fucking no scope, man. Mä enkä liikkuu naisen kentän, tuli saamme. Eli nyt on kaikki aset upattu, paitsi Irno. Omega.
Ymmega. Okei. Desimaattori vielä puuttuu. Desimaattori olisi kierros. Mitä helvettiä? Kaksi parhainta asetta jäi viimeiseksi. Hyvä, hyvä. Tadadam. Saappi nähdä, miten se temppuilee se samurain levykuva, kun tässä on tämmöset omat pikku härönsä aina välillä. Toivottavasti se nyt ei hirveästi temppuile. Taas häkkeri. Häkkeri! Siis niinku pelissä ei muuta. Eipä ollu muuta. Hyvä. Sen minä halusin kyllä nähdä, että mistä maasta noita tulee noita vievejä noihin videoihin hirveästi välillä. Ja miten tämmönen no-namerin näyttää niinku jotain. Ehkä jonkun Ratchet & Clankin kautta joo, mutta... Todi! Ees ima. Resilaattori lähti sieltä. Oi, tää oli tää paska. No. Hohi vittu. Sähellä, poika, sähellä. Ei. Panikki. Miksi tämä meni tämmöseksi? Nämä pitäisi olla kyllä skipattuna joka peli kerralla, kun kerran nämä on tehnyt. Täällä on semmonen nappi, että pyyvistö skip. Jees. Vittu, kun on punaa viheä, se on kerran pikkuinen, niin ei näe kunnolla näkökulmaa mikään. Jotain häryä on silmi löysissä. Okuläärissä. Ei vittu, heti ammuin tuossa panokset. Mm.
This terminal should give it. Opani muut. How do you work this camera, what you... Kimu, what you call it? Missä se oli se äärellä? PFK-koros. Säätänä. Tuolla sit, joo. Alright. Tää on vähän hölmö, kun olisin edellisellä pelikerralla muistanut nuo kaikki trofeet, niin ei tarvitsis enää käydä. Näitä. Ei muista samaa pääkesän kautta. No. Yksi Oi. Vähän toi kyllä ihme kyllä niinku, tai siis silleen mikä ihme, että siis kyllä nyt vähän ramassa. Heikko. Sekin. Otahan. Panos. Gotta change the piano. Panos. Ai niinku se aina rynnon panokset, että käyttä sitä puhelinta. Pehulinta! Ai! Ai niin tuollahan oli yks tuommoinen. Ei tullu tuhottu, tai se tuli tuhottu.
Vaikeusaste. Cover me. Man down. Tiedätkö me tosissaan käydä Blackwater Citys? Meet with Courtney Gears. Eikä mun pitänyt käydä. Eikä sitä Blackwater Citys tarvitse. Toki ei. Ai, mennään tuon. Courtney Gears saapi sen... Holovidin, niin... Holovidin, minkä voi jos kipaata. Ei tarvitse enää mitään tehdä. Noin. Ui ui, tankki. Tankki se on. Näkyy näitä säteitä ja zoomin aika hyvä. Aika hyvä ja skörppäri. Sieltä anna vähän. Oi oi, vähän tuli eksplorin. Ups. Ladies and gentlemen. Onko täällä lissä? Se tuli vielä, mutta on aika upattu. Ai, kun skorpethan on jo voitettu. No niin, no. Niin, tää on jo tässä alustustuksessa. En tää ookaan niin. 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 Jeeves, activate. All right, this is the part where you take out the henchmen, then chase Maximilian out of the bar. Try to make it look real, all right? Action! All right. Tää oli vaarallinen, vaarallinen laserasekenttä. You got the stuff, kid. Now get to Maximilian. Tää oli hyvä siinä ensimmäisessä osassa, kun niin tota... Muistanko tota... Ralle oli kanssa siinä tota ihmettelemässä. Demon tuli kertaa kuolin tähän kasinokohtaan. Yritin saada näyttää sitä jackpottia. Lipeis tuonne... Tällä pystyy. Siis niitä kasinokoneita pystyy. Siinähän on skillpoja ihan, että niistä saa... Ui, jackpotit! Mitä vaan pitää lyödä, niin kuin aina Ratchet & Clankissa kaikki toimii siinä, kun lyöty vähän. Kuta se. Tätä Mikkelä sopii vaan hiljaisen. Tulee just tot sinä kyllä, se hyvä niin väsyyden näköinen tuossa kuvassa. Mitä on tämmösen? Kummallista. Kuokkuu jo se työnteko, niin vai heti väsyyden? Hehe. Sieltä 75. Pam pam. Hyvä kone. Yes. Mitään tästä herätään, kunhan vaan pääsi näistä kentistä eroon, kun hito harmittaa, kun me se yhden patsaan jonnekin persiin. Se on siinä, mikähän kenttä se tuli. Se Jacksilla oli tuo yksi ja niin korouksella, eli tyyliin toiseksi viimeisessä kentässä on se yksi patsas.
että jihi. Ei se mitään äkkiä ollaan siellä, mä saapin sen alta pois. Päässä sinne museoon. Sinne museo käytti pikku tauko. Oi leettenissä. Sitten on silleen rauhallisin mielin käydä läpi sitä museoa. Ai niin kuin nämä piti tuhoa. Nämä piti tuhoa. Oi oi oi. Pioioi. Se on. Se on. Gigantti. Kestävä tankki, kun ei päästä ylimme. Ei sinne sähköä. Kung Fu Clank. Mä se TA-lossi sieltä. Terror of TA-lossi. Oh. Tein koko sähkölaitosta. En mulla ole pari tykkää. Kuta miinus siihen. Noin ja... Uii. Kick some. Uii. Kiinni. Yhden hyytiä. Mitä täällä? Siellä! Pojoin! Pojoin! Yes! On! Klänkkiä kiinni. Sitten tapahtuu asioita. Räpädää! Nyt me muistan, mikä tästä musiikista tuli mieleen. Se alkuperäinen Veldini. Eli tän Ratchetin kotipuoneen musiikin. Sehän se oli ykköstä, mikä tää muistuu tästä musiikista. Mikä muistuu, siis mitä tää musiikki muistuu? Kappasta. Pikku remiikki varmaan siitä. Ai niinku jos klänkkiin tästä. Hyppyä. Niinpä niin, sinne jää. No, vittu jää. Voisitko siitä ihan... Noin. Ohi! Elää sähellä. Ammuin ton panoksen yhtä aikaa, kun lähetin tuon kielen hakemaan. Miksi tämä on tämmöstä? Oi! Thank you.
Aina silloin tulee, kun lähtee. Boksit pääsee. Juuri siitä syystä mulla aina jääpä niitä potioita niin paljon talteen, kun en raske ikinä vettä. Niin, mutta siis muista itse joskus retailissa, kun ei. Vanillassa niin perkele kaiken maailman. Joo, 30 sekunnin pottu. Ei niitä vaan raskinut käyttää, kun sitten heti kun ne... ei 30 sekunnin, niitä pitempiä pottuja. Niin, ei niitä tullut sitten käytettyä, kun ne itse oli joku alkemista tyyli. Ennemmin johonkin craftingkin käytti ne sitten. Aina kun se veti, niin tuntui, että heti lähti henki silloin. Joko omasta tai jonkun mosan tai pelaajan puolesta. Ehkä vaikka ei jatkunut. Ei jatkoon! Unohtaa. Kaikki on reservi. No kun varmaan sekin, jos ikinä se turoppa, minä olisin ihan sellainen. Oho. Niin ne etsi siis porukkaa sinne, mutta siis mitä kaikkea ne sinne ehti. Tankit ja pelit tietysti. No niin, no kaikkea yllätys. Sillä lailla, tällä lailla. Oi, että... Pitäis käydä tämmössä naamalla hapuutuksessa. Ei voi olla näin väsyneen näköinen. Se ei voi olla. Ai, en oo... Skip, yes. Ja skip, yes. No. Eikö siitä pitänyt tulla sieltä Metropoliksi? Se tieto. What? Ei. Black Waters tiedellä. Fui vittu. Stormilordit. Selällä. Pakko sen käyttää tästä. Ai niin, magneettikengät saa totta kai täällä on käytävä. Joo, ei mitään. Tietysti. I'll be glad to see you, Sarge. The Noids are getting ready for a major attack against our base. Incoming! Enemy aircraft! The Noids are dropping in reinforcements! Getting ready for an attack. Yksi rynon panel. Juu, kaikki höyrytty saatana tuottamaan. Oh.
4. Kyllä. Omega Arsenal Trophy. Sieltä tuli sekin. Nyt on kaikki aseet vaan. Nyt tuli tämä pallo, mille ei tarvii estää häätä. Pienoinen ydinräjähdys, mikä hävittää kaikki. Kaikki, mitkä sattuu tuota valloa kohti, niin sinne sulla on. Paitsi nää dropshipit näköjään ei. Ne ei ihan tottele tätä. Ei kyllä ne nekki hajoo. No eikö voi tuhoa. Helpoks meni tämä nyt. Eipä näissä toistolta. Mitäpä näissä turhia tupakoita. Ainut mitä tässä voi enää kisailla on se, että miten nopeasti kerkii tuota tuhota nää vihollisia, että meneekö päällekkäin näitä vuorosanoja näin. Fancy shooting sen kun mä pomminappi painan. Samassa ruudussa menee tuhoon. Niin, Gravity Booster. Yo, dudes. Hey, skid. How's the stakeout going? Awesome. Mitä? Menikö jummi? Eikä mä. Ei kun niin, nyt se meni siihen tuota. Nyt kun sain ne magnebootsit, niin nyt vasta aukesi tämä vastus. Tämä. Tää se on mielenkiintoinen. Nyt ei voi enää sanoa sitä fotoherkkyysjutusta, kun valoherkkyyshommasta, kun tuota nyt on semmonen ase, mikä kyllä viliikkuu tarvittaa. Kaikki vain jääpi tuohon auringon paistessa. Joku kysyy yksi päivä, että minkä takia meidän pelaa tota moniin pelejä. Semmosia niinku niitä just multiplayereita, niin mä rupesin miettimään, että missähän multiplayerissä minä olisin niin hyvä, että sitä kehittäisi palautta. Ehkä ensimmäisenä tuli mieleen Vovi. Vähän aikaa mietin sitä, että niin. Kuitenkin se pitää olla joku shooteri tai joku sen tyylinen, mutta kun
En tiedä, ne jotenkin. Ja se pääsee. Eikä tuo nyt sille mulle, että ei täällä ammuta sille, että kuka kahtoo peliä, kuka striimaajan takia. Ihan. Vaikka jos semmosia pelejä mitään. Tai silleen, no joo, en mä nyt mitään Counter-Strikea jotenkin jaksas. Jotenkin ei tunnu Maikeläisen peliltä ennen kuin aikaisessa Counter-Strikeissakin. Kirjoitan vähän tähän. Tää ei oo semmonen top tähän kappale. Esim. One disposable pop star. Disposed. Starportti. Starport. Täällä se ei ollut, mutta se oli siellä korreksella. Ei kun niin, täällä oli se joo, täällä oli se. Se, tässä on vielä aika pitkälle mennä. Laukesko näköjään? No just. Pullon pohjaa nostelee. Let's go. Tuonne hirve pommi. Tää on merkitystä enää mitä aseita käyttää. Everything is done. Puttuu se yks helvetin trofeja, mikä mä otin viime pelikerralla tuonne käydä. Päästään sinne vielä. Sitten mä olin minniotia. Siinä oli vartijat, saakeli höyrysty kaikki. Kummatta Nefarius ei höyrysty samalla. Se on tuolla piilossa, se ei oo näköetäisyys. Uusi aika ennen. Come on, 30 sekkaa. Yes! 30 sekuntia. Tai alle 30 sekuntia. Ikinä en oo noin nopeasti päässyt. Ei tossa varsinaisesti oo mitään aika ennen. Mutta. Tommonen leikkimielinen. Huviksi. Nonniin, kvarkki kuoli. Moi ei. Niin DJQ, tässä se oli se Metropolis. Skip, yes, kiitos. Metropolis! Kervan. Kauhella kiire. Muutenkin ajattelin sitä, että näinköhän tää kehtää striimat, että pystyköhän tässä niinku keskittyä, että jaskaako tähän keskittyä. Vähän semmoinen raukee fiilis. Pihdessä
Vai räjähtiin se alue. Mutta kun ei kehtää huomiselle siirrettää mitään. Näköinen pätkä, että pysyy tuo Twitchin jumala tyytyväisenä. Se on aktiivinen tili. Tuo, niin onpahan tää save sitten. Veetko se tarkasti läpi? Tuossa myöhemmässä katsauksessa. Sitten jos on semmosia throwback-meininkejä, niin sitten voi käydä hämmästelemässä meininkejä. Sinne meni se. Klonkki. Ei mikään mahdottoman tehokas siihen nähdä, että tehokkaampiakin niinku tämä. Wow. Chop, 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 sinne. Kuolla pölähti. Mutta nyt en kyllä käy sitä mappa läpi. Vai mikä se oli, minkä tästä saa? En käy niitä lisää tehtäviä. Tätä vitti. Täällä oli vielä yksi jannu. Metallisuudu. Kilinää, kilinää. Just hours ago. Hours ago. Zeldrin Crestsight. Sieltä on se skillpoja saatu. Joo, siellä ei ollut mitään. Sieltä tuli takaisin, mitä alus oli hyökätty. Ja sitten on Kikoros. Hitto, sehän on aika nopeasti. Se on. Ei se mitään. Ei se mitään. Come on! Uudemman kerran, vittu. Ai että. Restart. Oi, ihan re. Start. Tää tykkää musta ja susta ja... Sitä ehdottomasti pitää just. En tiedä jaksanko kyllä. Joskus on tullut nekin haettu ne CTR:t ja aika avaimet ja kaikki. Hyi. Onneksi ei oo pakko niitä pelata. No en tiedä, Resident Evil voisi olla ihan jees, jos tota, niihin tankkikontrolloihin vaan tuttuu. Resident Evil! Kyllä sekin kolmonen tuli joskus niinku 40 minuuttia vajehtyy läpi. Kertaakaan tallentamatta, joskus se oli kova juttu. Mut sit kun tuli internetit joka kotiin, niin tajutti, että siellähän on
30 aasialaista, jotka vetää heti paremmin. Jii, puukolla tietysti. 50 minuuttia satana puukolla vetää pelin läpi, niin oho. Uukol! Ei oo nimenomaan tuli mieleen juuri. Uukol! Mä ei emmä sitä. Ui. Rymi. Öhi, meidän Matti lähti muuten rotkoon nyt. Siellä oli tommosta velliä. Aha, en edes painanut ympyrää, niin se... Tää mie tykkään tästä. Se ei näytä edes tota sädettä, tai en tiedä näkyykö streamissa, mutta ei ainakaan mulla näytä toi säde. Tää ei muuten tuhoudu kerrosta. Tälle ihan rento mennä. Ruutu välähtävä valkoisen ja kaikki tuhot. Aurinko tuli kotiin. Rämpäm, pärärämpäm, pärärämpäm. Hille se on se masterplan kyllä. Hyvä. Olen mestariplani. Mestariplani. Tillili. Thank you. En Aridialle tule varmasti. Joku ei pakko. Se. Ratatiski Allille ja se kertoo, että missä se on se kvarkki ja... Sitten käy kvarkkiplaneetalla ja... Sitten... Pitää tehdä jotain. Sitten tuli hyökkäys tänne. Quartz Fighter, run Astral Boy. Toi on kyllä hieno kun on toi. Ykkösen modelli niin tota... Tai alkuperäinen modelli niin tota... Noissa tassun pohjista tulee nuo satana charkebootsi höyry. Kvarkin hideoutti. Ei! Se lähti alta. Tää on kiva kenttä. Hyvä, että tää on kiva kenttä. Ei, kun mun pitää käydä se Aridia, että mä saan sen varppäni. Tietysti. Ui. Mitä ihmettä. Sitten mä selvisin tuon. Mennään sinne Aridialle. Ja kyllä ihan pieni tauko otettava tähän väliin. Panen tuosta tämän näin ja tämän näin. Pieni hetki. Hauskoja juttuja. Noin. Nyt on silmät saanut kostukkeen. Tai niinku kostukkeen. Siis pyyhkästy vähän. Pyhälletty. Joo. Jatketaan. You got here just in time, Sarge. Looks like the noise is getting ready to attack those tunnels. Oi. Run, no. Mikä se on kumma pintavärin kello lähtee pyörimään.
No. Edessä. Speed rule. Mission accomplished. It's a good thing the Rangers were here to pull your tail out of the fire, hey Sarge. Sarge, we got noids all over the place. We need backup. I need you. Vitsi, kun nää tehtävät pitää tehdä 10 kertaa. No ei ihan niin paljon, mutta en tähän luulua jotain. Vain se, että jää joku yksi pantsas, kun on korjaa. Siinä pitää olla varovainen se boxbreaker. Normaalisti päästä. Jos se lasi hajoo vaan sitä ympäriltä, niin on pitkä koreuna pitkin sille ärsyttävästi. Hyvin hajotti tuohon pahannissa. Taas tää auto on täällä. Oi! Abandoned vehicle.
Sarge, we need to activate those turrets to create a defensive perimeter around the valley. Nyt on totta tämä. Tuntuu, että täällä aina haluaa kuva ekana. Välähdys ja se on siinä. Se menee tolleen, pistä läpi. Se jäi siihen. Jep, on jäävitty paikalle. Kyllä. Ei sentään tullut uusi ilmoitus. Ei, slide. Kilpailija. On maailma kilpailija. Niin, se on kyllä totta. Totta. Jotkut vetää lautapelejä. Jotkut pelkästään lukee tyyli jotain kirjoja tai satuja tai jotakin ja ihmiset katsoo sitä. Niin, tai siis ylipäätään jotkut, joilla on vaikka univaikeuksia. Kuunnella. Tässä on jää. Lennuille jappaava. Jannuille jappaava. Oh. Ei oo enää tunnel exitia, noin. Täällä oo ketään. Vai ku sinne jäi joku. Mitä te sinne jäitte? Oh. No voi kauheeta, kaksi pikku tyraanota siellä. Ne oli siinä. Sitten vaan juosta hakemaan tyhjä pesäkä. Hey Sarge, over here! Ai, nyt sen pääsee. Nytten pääsee! Siis eteenpäin, museo vielä vähän mutkan päässä. Tässä melkein tuossa 10:ltä laittaa viimeistä sauna lämpi. Se on asia hommi. Ui, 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 miksi tää ei voinut? No. Yritin tehdä helikopterihyppyä liikkuvasta ajoneuvosta. Ei onnistu. Ohje, älkää tehkö helikopterihyppyä liikkuvasta. Jou! Nyt lähtee nää kartit ihan eri tavalla, kun on tää parempi. Parempi saada parhaita. Tuikku kaksi puuttuu tuota nää kautta. Se ei tietysti pois sen jää. Yes, let's go beat. Come down here.
Saattaa toki tää nopea temposusti olla, mikä välillä ei tekee tuon, että ei oikein pysy tuo emulaattorin perässä. Epäilen sitä hyvin vahvasti. Shoot, noin, varkit lähti sinne. Kesän tästä tuli ihan mukava kenttä. Varkit sulahtaa, vaan kun tulee tuo ryno eteen. Hey, watch it, buddy. Sentään tuo tykki ei ole yksitty. Länkki möyrimään taas. Toivottavasti viimeisen kerran. Toistaiseksi viimeinen kerran. Heti tietää jos kyllä ei ole tupalla. Tää nyt on niin perusteellisesti kyllä striimattu tää. Tietää myöskin tuntuu, että tätä ei tarvii Tovin pörätellä. No. Tule vei, elä jää siihen. Bappis first laseri on. Seuraava vielä vittumoisin. Pelkkä 9 milliä rahaa, jumala. Sekin tuntui niin paljolta se 3 milliä siihen tuota rynoon. Eipä ollu paljon. En nyt enkään noita rahoja. Joku tolkku tähän rahan kerran. Taas siellä laaseri jauhaa johon. Jännä tuo virhe, mikä on tässä levykuvassa. Kuuluu tuo laaseri, kun se johonkin osuu koko ajan. Jännä, että nyt on Clankillä toi antenna, se on koko ajan punainen. Yleensä se oli vaan silloin, kun on tuota joku vaaratilanne tai niin sanotusti kombatista tuli justiin. Niin se on koko ajan. Joskus alussa se oli semmoinen niinku, ykkössä tuolla, niin se oli niinku värivaisu aina sen mukaan, että minkä käsky annat niille hetkikuteen. Oh shit. Let's mennä. Tiedona. Vitun hyvä fysiikka on tässä pelissä. Vitun paskaa. Ota nyt se halo. Niin tulee. Follow me. Fucking moped. Sitten odota. Tepo joo.
vittu lyönyt siihen. Hirvittä, kun tuohon aittan napsahtan, niin kerrasta lähtee henki. Nyt ei mielellä enää sitä millään kerralla läpi. How did you find me? How did you find me? Ja sitten tulee se hyökkä. Jonka jälkeen tulee koros, jonka jälkeen tulee patsas, jonka jälkeen tulee 100%. Tää pitäis tulla. Jos ei tuu, niin sitten striimi katkee jostain syystä. Ai ai. Joko se on hei leppo? Menekkä toi iso äijäkki kuukahti kerran. Ei hävisi. Välähdys. No nyt on korokset. Hyvä, nyt käymme perinteinen plakaatti hakemassa. Letsa mennään! Nyt on 100%. Elikkä mulla olisi ollut jo tuota aikaa sitten 100%, mutta viime pelissä unohtus. Tai ainakin pitäis olla 100%, jos ei oo, niin sit pärkele. Sit ei sanota pärkele. Nyt pitää ihan tarkistaa, että missä se oli. Terve Finlandi! Lupasit tulla tänne kurkkimaan. No he, tervetuloa vaan Finlandi alaviiva. Mitenpä tuota Finlandi alaviivan tiistai on mennyt? Ryskrappi kakkonen. Se oli se kohta. Niinpä tietysti. Let's go. Letsa mennään. Nyt minä tiedänkin, missä se patsas on. Nyt me ymmärrän, minkä takia mä niin monesti mennyt siitä ohi. Oi ei, ui. Niin, se on siinä kohdassa, eli näitä ei tarvitse kyllä välittää, ei mitään. Kirkasta aina. Hei, tässä vielä. Oi. Elikkä se plasakoppa, eli se on just tässä. Vielä. Ai niin, no nyt perhän ajot yhden. Oikealla puolella, eli tässä näin. Ei se voi kyllä olla. Ei kun turn around oikea, niin se on varmaan tätä puolta tarkoittaa todennäköisesti. Niin. Onko se siellä? Onhan se! Siis miten mieltä tätä on saanut, kun mä kävin sen pultin silloin? Oi helekkari puu. Joo, ei. Huvikseni sanoin ihan OK-nimen. Tänään meni Jakusa 0 läpi. Seuraava Jakusa. Kaikki 8 Jakusaa on palattu läpi. Nice.
minkä henkisiä pelejä ne on. Siis me on joskus me on niitä Yakuza-pelejä, niin tota, on ainakin nähnyt joskus. Nää muuten jäi tähän. He on siinä. Nyt on kaikki. Pitäis ainakin tulla. Se alus. Onko ne vähän niinku ne... No ei kai se nyt varmaan niinku Reservoir Dogi, että missä... Reservoir Dogissahan ollaan tota... Ei Reservoir Dogi, kun mitä mä... Se oli se, mikä se oli? Se ei, ei se Reservoir Dogi ollut siinä, se ei ollut se, missä oltiin poliisina. Poliisina tuota siellä Japanissa. Oliko se Sleeping Dogi vai mikä hitto? Ei se Reservoir Dogi. Sleeping Dogi ei käy. Reservoir Dogi kuulostaa enemmän joltain tällaiselta sodankäyntipeliltä. Hei! Oi. Elekkää kohti ammattu. Tähän näkki. Hyvin nopeasti. Agent kolaus. Mene. Ja nyt joko on kaikki. Unknown. Oi, mikä puuttuu. Ei, kun vaan pitääks mun nämä kaikki ostaa. No tietysti. Ostetaan nyt nämä. Kilisee. Noin. Ei tapahtuna mitään. Tuu pidetään. Skillpoint on. Skinematiikit on. Tässä mun pitää siellä alussa käy. Joo, Command Centerin peli menee läpi, mutta... Phoenixille! Todella paljon tarinaa sisältäviä rikosdraamoja, joissa gameplayina toimii beat'em up-tyylinen gameplay. Lukuiset monet minipelit sarjassa on myös paljon huumoria. Sperin kohtien välissä, okei, joo. Niin, siis rikosdraama, joo. Siis sen... Vähän niinku just mietin, että onko just sen tyylistä, niin on. En vaan saanut puettua sanoiksi sitä. Joko pääsee museoon. Joko nyt on kyllä kaikki trofeet, että... Että... Oh, jes, pääsee! Jes! 100%! 100%! Insomniakkikuu. Jee! Yeah. Ei, tää kaatu. Eikö tää lattaa sitä? Voi perse. Stop. Yes. Voisiko pitänyt ignorata? No. Yritetäänpäs käynnistää vielä uudelleen. Nyt jos nimittäin ei saa tuota käynnistetty, niin fuck. Nyt se kaatu. Nyt se meni. Onpas erittäin näppärä levykuva, jos on semmonen, että kaikki muu toimii, mut sit Insomniac Museo, niin... Ai. Päähenkilönä toimii ex-jakoosa Kiryu. En lausunut sitä oikein, mutta ei se mitään. Harvemmin minä lausun mitään oikein. Toimisko se? Nyt jos ei toimi, niin Jesus. Sitten mun pitää kuitenkin laittaa sauna päälle ja tota... Nyt tiistaina oli vähän lyhyempi, valitettavasti nyt vähän lyhyempi striimi. Kyllähän tuossa 2 tuntia tulee täyteen, mutta torstaina sitten vähän pitempi. Kuitenkin tässä on se yksi vuosi on korvilla. Ei ihan ehkä 11 päivä, silloin on 1-2 päivä. Mutta... Viimeistään sunnuntaina 14. päivä, niin siinä välissä joku semmonen kiva juttu katsotaan. Meniskö? Yes! Ai niin, se pitää ladata vielä se museo. Please lataa se museo! Nyt mikä pettymys, ei toimi se jumalata. Että mikä pettymys on, jos ei toimiskaan sitten kaiken sen jälkeen. Näitäkin pitää tarkemmin käydä läpi tota...
yleisön pyynnöstä niin eri näissä eri ajankohtana. Kato, Chainblade. Tämähän oli ykkösen kuin kakkosen Chainblade. Mitä? Perkele. Ja otti terästä osumaan vielä. Täällä oli se autolla ajo-osio. Paitsi uusimmissa pelissä ei enää ole kirjoita ollenkaan. Okei. Onko sitten henki höllääntynyt? Ai niin, nää oli näissä ei ollut puhetta, näissä oli vaan teksti. Niin nää oli näitä koirabotteja. Mut sitten ne on tehnyt näitä robotic canine piti olla Ratchet & Clank 2, Hound of Doom. Sitten niistä tuli niitä muita. Original Mask Concept. Found to be too silly and was replaced with one little more somber. Joo, on vähän liian. Vähän liian typerä. Täällä on se, täällä on semmosia vihollisia, mitä ei oo näkynyt. Semmosia kreidin hajottajia. Hän jäi siihen. Se auton me halusin löytää. Ah, Sand Shark. Really designed Sand Shark enemy. Sittemmin tehty vähän pienemmäksi ja vähän kiltimmän näköiseksi. Siitä. Uima. On yritetty uija tuolla ihan älyttömästi. Ei avaudu minnekään. Tosiaan parin viime vuoden aikana tullut remakeit kahdesta ekajakusta ja nyt pari viikkoa sitten tuli pääsellä kansalta joku saa 3-5 remastered collection. Nyt on hyvä aika lähteä pelaamaan, hei! Never say never, miksi ei? Joku kerta. Onkohan enää olemassa insomniacgames.com, learn more about Ratchet & Clank Universe. On saattanut ehkä pikkusen muuttua näistä ajoista. All hail... Aaaa, miksi tän nimi on Mr. Fist? Siitä teksti. Viimeinen osa. Donated by John Lally. Wow. Se auton me haluun löytää, koska se oli se käyttämätön Florana-rata. Mitä ne suunnittelit, että ne tekis niitä ratoja. Mutta ne jäi sitten käyttämättä. Niin tänne pääs vaan häkkäriin. Ja nyt näitä häkkäreitä, mitä ei oo peli otettu, koska nää oli liian vaikeita pelitestajien mielestä. Vittu, millä vauhdilla pyörii, ei saatana, saatana. Hyvä tälle just sanoin, että on pikkusen väsynyt, niin sit lähetään tätä vetään matsaa kuutti. Miten monta kerrosta? 4. No. Ei. Ei osaa. Ei, nyt meni perseelle. Sieltä tuli toi yksi pala. Yksi pala sekailee vaan. Oi. Et sä ainakaan tyllyssää tulee. Ei!
Ei, sinne meni tuo yksi punainen, en edes huomannut. Nyt kyllä tuli semmonen sokeus. Oh. Järjestys, kun tuolla on. 3-4, come on, ei voi antaa periksi. You can't give in, man. You cannot give in to them. Ah! Vittu, paatieto on punainen. Ai. Kun mä ammun tästä tuplat vahingossa, niin ei hyvää tulee ennen. Tää on niin all over the board. Vielä ehkä voi. Ei! Me aloitan pommilla tuonne väärän suuntaan. Oh, liikaa. Ei pidä sekoilla, kyllä se siitä. Älä hätäile. Keskityt vaan. Hyvä! Kerralla. Joo, täällä oli toi piraatti. Sitten on bugeja. Täällä on tää VR-komiikki, mitä ei oo julkaistu, koska se oli liian vaikea. Ajoin kanssa niitä vihollisia. Niinku VR-komikkipuoli on siellä, mut missä helvetissä se auto on? Tahtoo ajella siellä Florana junglissa vielä vähäsen. Missäs päin minä olin? Pääskö tästä nyt? Tankionen, se on erikseen. Chainblade. Täällä on vastus. Mikä piti olla siinä... Oliks tässä Vietcomingissa? Captain Blackstar. Joo, original boss. Se on ilmeisesti siinä leikatussa versiossa. Tuolla on se auto. Yes. Hyvä. Tänne Turbo Slide Races. Yes! Hyvä. Tää on kyllä siis... Sääli, että nää ei ollut tässä pelissä mukana. Nää oli myöhempiin peleihin sitten varattu nämä. Sitten olisi vaikka mitä saanut aikaiseksi näistäkin. Florana junge. Ai niin, kun nää on kesken, niin nää täällä voi ajaa. Tähän kun mikä se oli toi... Over the Road Racing, mikä sen nimi oli toi? Tää kun se... Mikä Over the Road Racing? Se oli se... Pikriks, niin, Pikriks. Hajeillaan vaan tuolla menee. Niin. Tästä vaan, kun kaikki vaan mutkat suoriksi siitä.
että joo, kissukuu. Mä en... Kun ei ohjelmoitu mitään esteitä, niin ei ihan se ha! Kun en ihan meitä reuna yli. Oh, oi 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 oi! Se kivi oli rotka. Tai sit se kivi huutu. Mutta nyt on erittäin mukava, että... Tämä homma on nyt päästy, saatu päätökseen toisaalta, kun tää on niin, niin paljon ollut tuossa ohjelman listalla. Aha, sieltä lähetti. Niin nyt päästään eteenpäin. Sitten on vähän taas uusiakin pelejä välillä. Ei aina näitä PS, tai siis niin PS-pelejä. Vanhoja PS-pelejä, vaan taas se vähän uudempiinkin. Tosiaan niin tuota seuraava leikkari. Kakkosen peli, mikä tulee tälleen nostalgiaa meiningeissä, niin se on Way of the Samurai, ja se alkuperäinen Way of the Samurai siis, mutta lähi väärän tullut. Sitä tuli huonottua aika niin huolella silloin vuosina 2003, kun se julkaistiin, 2004, 2005, 2006, 2007kin. Se oli kyllä oikein. Tää on se vielä. Se on ihan joku kulttiklassikko se peli kuulemma. Niin. Ja moni on sanonut sitä, että ei oo niin hyviä kuin ykkönen ja nelonen ilmeisesti nyt parhaimmat siinä pelisarjassa. Ei niin hyvää ei tullut sitten kuin se alkuperäinen. Vaikka se alkuperäinen on aika lyhyt. Tarinan kannalta. Joo, hei Finlandi. Kiitoksia kun kävit ja oikein mukavaa, että osoitat tukesi seuraamalla näinkin pientä kanavaa. Niin muuta kuin pitää tulla itsekin vilkaisemaan minkälaista happeninkiä siellä päässä sitten on. Mutta, kyllä näihin iloisiin sanoihin ja näihin aluksen iloisiin väreihin, niin musta tuntuu, että nyt on hyvä ja turvallinen tältä erää lopetella, niin pääsee saunaan itse kukin ja hyvissä ajoin lopettelemaan. Joten mie kiitän teitä kaikkia seurasta. Kiitos Finlandia, kiitos Teatrifle, että olet täällä ja olet siellä.